Tervetuloa hei Mustakarin päkkärille ja viehättävä Jenni Vartinen on saapunut paikalle. Tervetuloa Jenni. Kiitos paljon, kiitos. Hei, mitäs kuuluu? Te olitte eilen varmaan provinssissa, vai oliko näin? Te tulitte sieltä tänne. Itse asiassa me oltiin tänään jo päivällä. Me avattiin toi päälava nyt kakkospäivän tiimellyksessä ja sit me ajattiin suoraan tänne ja nyt toinen veto tälle päivälle ja tosi siistiä. Tää päivä on ihanan loputon, nyt kun aurinkokin paistaa vielä, mä oon fiiliksissä. Mites tuplakeikka, onko se kiva, kun on samana päivänä vai tuleeko se paljon semmoista ylimääräistä hässäkkää? No kyllähän siinä tietenkin on hässäkkää, siinä on matkustamista ja niin, mut en mä tiedä, mä nautin siitä tosi paljon. Meillä on ikään kuin me ollaan nyt jo lämmitelty tälle päivälle ihan oikein super paljon, että mä nautin tästä. Sitten jos on hyvin nukuttu yö alla, niin sit ei oo mitään hätää. Mä tuosta sosiaalisesta mediasta väijysin, tulitte tuolla Beyoncen ja Jay-Zin keikalla Tukholmassa. Minkälainen kokemus oli? Se oli tosi hieno. Mä en ole ennen nähnyt kumpaakaan, en Beyoncéta enkä Jay-Zitä livenä, niin se oli ihan mielettömän hienosti rakennettu show isolla rahalla. Super karismaattisia esiintyi ja super hieno ryhmä ollut rakentamassa koko shown, että siinä ei ole säästelty mitään. Tykkäsin tosi paljon. Mites sulla on tulossa Hartwall Arenasilta, mutta heräskö yhtään tämmöstä intohimoa, että voisi ehkä joskus tehdä jonkun suomalaisen räppärin, kenen keikolla vaikka fiittailut tai muiden kanssa jotain tämmöstä yhteissysteemiä? No itse asiassa ei kyllä tolla keikalla tullut mieleenkään, kun tähän perustetaan niiden keikka aika lailla heidän väliseen rakkauteen ja kaikkeen, niin tavallaan se oli jopa niin intiimiä ja sellaista henkilökohtaista, että ei kyllä muut räppärit mun silmissä vilissä, mutta mä oon tosi iloinen, että ne onnistu tekemään aika niinku siirappisestakin aiheesta tosi toimivan konseptin, niin kuin nyt ne on paljon tehnytkin. Niin mutta en, kyllä mä tällä hetkellä mulla suuntautuu kaikki intohimo ja ajatukset siihen omaan Hartsuun, joka on sitten syksyllä. Millä fiiliksä sinne, millä niin kuin valmistelut, onko ok ja aikataulussa ja jännittääkö jo pikkuhiljaa? Jännittää ja siis mä oon innoissani ja aina kun mä siitä puhun, niin mä aloin jotenkin hikoilemaan, kun mä siis innostuksesta. Ja meillä on palavereita on, no ei nyt viikoittain, mutta joka toinen viikko aiheeseen liittyen ja tällä hetkellä ollaan vielä niin kuin kuitenkin niin kuin, ei olla vielä ihan detaljitasolla, että se kiihtyy se vauhti sitten, onhan sinne aikaa yli puoli vuotta tai jotain, niin, mutta kyllä ollaan aloitettu valmistelut jo hyvissä ajoin. Ja kyllä siis se on tosi mielenkiintoinen, sen eteen tehdään ihan eri lailla, siis eri juttuja pitää ottaa myös huomioon kuin normikeikoille, niin tulee olemaan hieno haaste ja tosi hauskaa. Sä oot ollut ihan sika pitkään mukana suomalaisessa musiikissa ja sua niin kuin mainitaan, että oot ykkös naisartisti Suomessa ja huikeita saavutuksiahan tilastollisesti, mutta mikä on itse semmoinen pitkän uran salaisuus, kun sä oot edelleen niin kuin relevantti ja oot keikoilla paljon ja teet, niin miten sä itse näet asian, mikä pitää sut vuodesta toiseen niin kuin, mukana? No esimerkiksi se, että ei myöhästy omilta keikoiltaan, tuosta oli just hälytys, että 5 minuuttia keikkaa, mutta siis pitkän iän salaisuus on se, että on kiinnostunut siitä, mitä tekee, on intohimoinen sen suhteen, eikä oi ole missään kohtaa ja pitää hyvää huolta näistä rakkaista ihmisistä, kenen kanssa duunia tekee, niin musta tuntuu, että se on kaiken pitkän iän salaisuus ihan varmaan toivottavasti elämässäkin, mutta nyt mun pitää mennä lauluun. Ymmärrän, kiitos paljon ja hyvää keikkaa. Kiitos, hyvää kesää, moi moi.